Perhehoidon valvonta. Perhehoidon valvonnan tehtävänä on varmistaa, että jokainen lapsi ja aikuinen saa hyvää ja lainmukaista perhehoitoa. Valvonta ja ohjaus ennen perhehoidon alkamista. Perhehoitajan kokonaisvaltainen valmennus, kodin hyväksyminen ja valmiuksien arviointi ovat hyvän perhehoidon perusta. Perhehoidon aikainen valvonta ja ohjaus. Valvonta ja ohjaus tarkoittavat perhehoidossa olevan henkilön asioista huolehtimista sekä perhehoitajan ja hänen perheensä ohjausta, neuvontaa ja tukea. Ohjaus ja tuki voivat ennaltaehkäistä epäkohtia. Suunnitelmallinen tuki perustuu perhehoitajan valmiuksiin, hoidettavan tarpeisiin ja huomioi koko perhehoitoperheen. Tuki kirjataan toimeksiantosopimukseen. Ohjauskeskustelu voi koskea esimerkiksi arjen tilanteita ja niiden ratkaisuja. Perheen kanssa keskusteltaessa saadaan tietoa perheen ihmissuhteista. Perhehoidon aikaista valvontaa toteutetaan yhteydenpidolla ja kotikäynneillä sekä tehtäessä asiakas- ja palvelusuunnitelmaa. Epäkohtaan puuttuva valvonta ja ohjaus. Epäkohtaan puuttuva valvonta kohdistuu esiin nousseeseen huoleen. Huoli voi tulla esiin perhehoitajan ja työntekijän yhteydenpidon myötä, tai sen on voinut ilmaista perhehoidossa oleva, hänen läheisensä tai yhteistyökumppani. Huolen ilmaisu tulee aina selvittää. Sijoittavalla kunnalla ja sijaintikunnalla on oikeus tarkistaa perhehoitotoiminta ja siihen käytetyt tilat perhehoidossa olevan henkilön hyvinvoinnin turvaamiseksi. Puutteet tulee korjata sovitusti. Toimeksiantosopimus puretaan, jos puutteita ei ole mahdollista korjata tai perhehoitaja ei niitä korjaa. Perhehoidon valvonta ja ohjaus on sekä hoidettavan että perhehoitajan oikeusturvan kannalta merkittävä oikeus.